siellä yösiä täällä? Mitä täältä löytyy? Kartonkiroski. Kitara! Onko tää kitara? Onko se oikea kitara? Kato sinne sisään. Kato sisään. Onhan se kitara! Nyt mennään soittamaan kadulle kuule. Hei! Nyt me ansaitaan rahaa! Nyt saadaan ruokarahat. Nyt me näytetään teille! Diikkarien taka. Välillä dyykkareiltakin loppuu rahaa, koska sitäkin tarvitaan. Nyt me näytetään teille, millä tavalla sitä rahaa voidaan hankkia. Ruokaa. Hei, poika. Tarvitaan pullo, kun mä tarvitsen rahaa. Joo, ota vaan. Hyvä. I'll get the high, show her what I got. Gary mine, no he got rid of my poker face. She's got me Gary mine, no he got rid of my poker face. She's got me like nobody. Hei, poika. Mulla on semmonen juttu tätä. Mä tarvitsin rahaa bussimatkaan. Ei oo yhtään rahaa. No, ota. Joo, kiitos pari eikä. Tää on hyvä joo. Hei. I wanna roll it in my heart where we will be. A little gambling is fun when you with me. I love it. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's not around, it isn't fun. No. I get the right. Show her what I got. I get the right. Show her what I got. Gary mine. No, he got rid of my poker face. She's up there, nobody. Gary mine. No, he got rid of my poker face. She's got me like nobody. Hei, poika. Asiahan on näin, että mulla on semmonen juttu, että mun Karlakaan ei rahapussi yhtään. Ei se olisi vielä pari euroa, ihan mun pari euroa. No en mä nyt hei voi. Hei, mun kännykkä voit vähän lainaa. Mä soitan sen kaverille. Mulla ei oo rahaa lainaa yhtään bussia. Soitat kaverille ihan nopea. Joo, ihan nopea soitan kaverille vaan. Ei tossa mitään. Ei sit mitään jekkuu. Ei mitään jekkua. Kyllä mä muistan sen nuoren tässä mukaan. Aata rappelukka. Jaha. Mitä? Cause I'm laughing with my mopping, I'm not lying, I'm just laughing with my lovely lining. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you. I promise this, take this side cause I'm marvelous. Gary mine, no he got rid of my poker face. Nobody, Gary mine, no he got rid of my poker face. I mean like nobody. Gary mine. Hei, paljon me saatiin rahaa? Me saatiin 2 euroa. No niin, nyt me saadaan oikein jouluateria pystyyn, hei. Jouluateria, mennään. Jouluateria. Me saatiin molemmille vielä oma. Nyt on kyllä hyvä jouluateria. Saadaan oikein kunnolla nyt nauttia, kun ollaan tehty työtäkin. Jouluateria. Purkatas. Kippis. Tästä. Tää on niin lauttavaa. Kato nyt sitä. No niin, nyt voit antaa meille ruokarauhan. Nähdään. Mama
Go.